Kiitoksella on tuotu niin auton lavalla. Jarkko Aholan lisäksi olemme saaneet tänne muita vieraita tänä vuonna. Meille tulee tänne taitolentoryhmä Arctic Eagles, joka on siviili taitolento-osasto, joka on noin 30 vuoden tauon jälkeen aloittanut taas Suomen maassa tämmöisen siviilipuolen tai osastotaitolentoesitykset. Sitten tietenkin päivän, kun tässä katselee hienoja esityksiä ja alkaa vatsassa kurnimaan, meillä on täällä varuskuntaravintola Sääksi, josta voi sitten pientä korvausta vastaan käydä ostaa hernekeittoa, grillimakkaraa ja jälkkäriksi tietenkin jäätelöä. Thank you.